moi! Mä joudun tekemään tämmösiä hienoja viritelmiä ympäriinsä, kun mä en tykkää, mä en halua kuvata kaikkia tossa tietokone shitteen lähelle, että mä haluaisin kuvata muuallakin. Mutta mä en oikein voi toisten kotona mennä niinku tonne ympäriinsä chippailassa. Nyt menen kuvaamaan. Ja niin, en voi kuvata muiden omaisuutta, mutta tää on mun paikoistavan huone, joten mä otan täällä nyt valtuuden itselleni. Otetaan valtuus. Se on itsellämme. Niin, että mä voin kuvata täällä. Ja mä haluan nyt tehdä kauheasti videoita, koska mulla ei aina ole aikaa tehdä, koska mulla on töitä. Ja nyt mä oon ollut taas kipeän pitkä ja kaikkea hommia. Ja mun mielestä se ei ole kiva juttu, että mulla on kanava olemassa, mutta sit sinne ei tuu videoita. Sille ei ainakaan tilaajat lisäänny. Joten mä nyt yritän tehdä tänään videoita. Näissä ei varmaan melkein missään ole mitään järkeä, mutta ainakin on videot tehty. Mä yritän jotain chippailla ja selitellä jotain järkevääkin. Voi jumalista oikeesti. Nää mun hiukset mua ärsyttää ihan jumalattomasti. Kun mulla on itellä tosi lyhyet hiukset, tai ne on niinku tohon. Ne on pidennykset ja ne on taas irtiotettavat, koska mulla on ollut sellaiset päässä kiinni olevat, mutta kun ne menee niin helvetin helposti takkuun, anteeksi, hemskutin helposti takkuun ja silleen, niin sitten mä en niitä halunnut pitää. Mut niin, nyt mä haluaisin mun omat hiukset kasvamaan. Kertokaa please, mä rukoilen. Mä rukoilen teitä, että te sanotte, jos... Au! Tyhmä tuomi. Niin, että sanotte, että jos teillä on jotain vinkkejä, millä hiukset saa kasvamaan nopeammin, koska mulla kasvaa tosi hitaasti. Jep. Mulla ei oikeesti niinku ole mitään asiaa. Kylmät väreet. Oota, kattokaas. Kattokaa mulla hieno nalle. Mut mun pitäis varmaan ottaa tää tonttulakki tältä pois. Kun nyt ei oo joulu. Mut tää pitää jotenkin leikata. Wait a second. No niin, nalle. Niin, rauhoitutaan. Leikataan. Varovainen kirurgien toimenpide. Joo. Ihan kaikki tulee olemaan hyvin. Ja tuntuu jotenkin vähän hassulta höpötellä täällä itekseen. Varsinkin kun mä tiedän, että tän kuulee jotkut täällä kotona olevat ihmiset, niin tuntuu vähän höpöltä. Mut mä oonkin vähän pöpipää. Voi juma, sit lähti karvoja. Mun nallista tulee karvaton nalle. Ja sit se ainakaan sen, kun se heittää talviturkki ja kesäturkki tulee tilalle, niin ei oo huone täynnä karvoja. Sille ei oo hyvä vetää nalle kaljuksi tälleen ennen karvalehtoaikaa. Paitsi se on jo. Mut Victory! Mä sain sen irti. I'm sexy and I know it. Mut nyt ei oo nallella hattua enää. Se on mulla. Pitäisikö ommella tää päähän niinku tällä? Joo, tällä ei oo nimeä. Sillä pitäis olla nimi. Hei kaikki lapset! Okei, ei se oo mikään pedopero. Mikä tämäkin on? Perseessä joku lappu. Joo. Mut ei kai mulla muuta.
Musta tuntuu, että tässä ei ole näkynyt mun päätä ollenkaan. Nyt näkyy. Ehkä. Jos tää tarkentaa. En tiedä. En tiedä. Ei tiedä. Joo, Suski lopeta. Mutta näkyillään taas.